I don't know, 26. Tekee oikein on kato kyllä. Se on se. Se ei vielä ollenkaan. Aivoinfarkti. Sitten on kun sit tuli se aivo. Ja se on tämmönen juo. Maltaja. Heti no, kyllä. Niin kuin tämä se ohjelma. Ihan normalisoituu monikin. En ole koskaan ennen. Tämä on eka matka, kun on ollut tämmöistä. Niin on. Ruotti pois. Aha. Joo, karkki. Tuo karkki. Ajatella. Hänen ei ole varma käsketty ajatella.